bitch. Bitch. Hei, äsken. Me. Mitä helvettiä siihen teet? Hei. Give me five. Noni. All right. Hei. Pyhä päivä kyseessä jälleen. Ja what's happening? Mitä on tapahtunut? Ei mitään hirveitä, mutta yksi asia nousee ylitse kaiken muiden. Mun kanavan kasvu, jota mä en voi ymmärtää, miten se kasvaa niin nopeasti. Tällä hetkellä yksi Suomen nopeiten kasvavista kanavista ja kenties ehkä nopeiten kasvava pelivideoista koostuva kanava. ihan käsittämätöntä, mä en ymmärrä sitä. No se 10 000 tilan jälkeen, niin kanava lähti järjettömään kasvuun. Ei siinä muualta kuin kiittää teitä. Tehän olette saaneet tämän kaiken aikaiseksi. Tämä on kyllä niin kliseinen lause. Mutta siis se on ihan totta. Ja mä luulen, että osa syynä tähän kanavan kasvuun on ollut se 10 000 spessu, GTAV-räppi. Siellä on niinku vajaa 6 000 likee, joka on aivan uskomaton määrä. 70 000 näyttökertaa. Ja palaute on muutenkin ollut aivan uskomatonta siitä, että positiivisia kommentteja tullut. Mä oon lukenut paljon kommentteja sieltä, melkeinpä kaikki. Mua on verrattu jopa Tsiikkiin. En tiedä, musta ei ole mitään yhteistä kuin siinä. Kalpee mies, oma kehossa vanki. Ympäri päissään, housuissa hirveä kanki. Tosta saisi varmaan hyvän biisin tehty. Nyt poikettiin vähän aiheesta, mutta eipä siinä mitään. 20 000 tilaajaa lähestyi jo huimaa vauhtia. Ja mulla ei oikeastaan tällä hetkellä vieläkään hajua, mitä mä tein spessuksi. Todennäköisesti tulen tekemään jotain samankaltaista kuin 10 000 spessuna. Jotain samanlaista varmaan joo. Vaatii taas aikaa, joten mä luulen, että mä ehdin sitä ajoissa tekemään, mutta kyllä mä tulen tekemään jotain spessua. Joten älkää huoliko. Piinaatit on likasia. Mutta jees. Pidemmittä puhetta. Teidän kysymysten pari jälleen kerran. Mä oon valkannut 10 kysymystä tähänkin jaksoon. Hehehe, ja sit mennään. 9-luokan päättötodistuksen keskiarvo. Oi keskiarvo. Mä en löytänyt mun todistusta siitä. Mä en tiedä missä helvetissä se voi olla. Mutta keskiarvo oli joku semmonen 6.7, jos mä oikein muistan. Alle 7 keskiarvo mulla oli 9. Mä en ollut mikään hirveän hyvä koulussa. En ole koskaan ollut. Periaatteessa siis kaikki lukuaineet oli sen 7-6 ympärillä siinä jossain. Sitten oli musiikki, liikunta, ne oli kiitettäviä. Olikohan vielä fysiikka ja kemia? Olikohan sekin 9? En tiedä. Mutta ne 3 ainetta, tai 4, liikunta, musiikki, fysiikka, kemia, ne oli kiitettäviä meikäläisellä yläasteella. Muut oli sitten sinne roskakoriin heitettäviä numeroita, joista heikompana totta kai ruotsi. Jaaks pelar good svenska? Lakko, voisitko teillä Minecraftia, kun oot siin niin hyvä? Tosi hyvä! Annas kun mä mietin, en missään nimessä tee Minecraftia. Ja YouTubessa on tarpeeksi Minecraftia. Siitä on oikeesti jo liikaa siellä. Koska Bemmi vaihtoo. Älä ikinä sano noin. Mä en sitä voi ihan mihinkään. Mä pidän sen mun lopun elämäni, sillä varmaan ajaa sen vielä 60 vuotta ainakin. Kyllä, alkuperäisillä osilla mennään. 60 vuotta niillä. Mutta joo, en kyllä haluaisi vaihtaa, että ellen myisi sitä, saisin vähän voittoa siitä ja ostaisin 7-sarjan Bemarin. Tässäpä pähkinä purtavaksi. Vitun käshiöpähkinät, ne jää tänne satana ja hampaitten väliin. Mitäs Lakko toivoo joulupukilta? Hauska tarina. Tän tarinan mä haluun jakaa teille nyt. Kysymys on kuullut, että mitä mä haluun joulupukilta? Mitä mä toivon? No, minun ei tarvitse toivoa mitään, koska mä tiedän, että sieltä tulee risuja ja hiiliä meikäläisen suuntaan. Ja että miksi? Mä olin ite justiin vähän aikaa Rovaniemellä. Justiin siellä pukinpajalla. Mä olin justiin siellä, oli työkeikka siellä. Niin mikä siinä oli huvittavinta? Mä näin itse joulupukin. Jee! Yeah. Pukki ei ehkä ollut semmonen, mitä mä ootin. Että se olisi ollut sellainen ho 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 ho! Lakko perkele! ei se ollut tollain. Morjestin sitä, että terve pukki, niin se pitäis se mulle vastas.
Ja mä ajattelin, no niin, nyt on cheek-villitys mennyt sillekin päähän. Taas me poiketaan sitä aiheesta. Eli miksi mulle tulee hiiliä ja risuja? No, mä astuin sen varpaille. Semmoisilla painavilla turvakengillä. Ja vieläpä koko painollani. Tämä 120 kiloa, ei kun tämä 75 kiloa. Kanta päällään astuu koko painollaan pukin isovarpaan päälle. Mä vaan niinku astuin taaksepäin ja... Niin. Lakka näytetä Nasserilta. Yksi, millä kuvaat? Ja kaksi, onko pelaaminen kivaa? No joo, tätä kysytään helvetin useasti, millä mä kuvaan. Tässä on kyseinen laite. Elgato Game Capture HD. Ja tällä mä siis pystyn kuvaamaan leikkarilta koneelle kuvamateriaalia. Erittäin hyvä laite. Suosittelen. Helppo käyttää. Mä itse maksan tästä joskus 180 euroa. Mä en tiedä paljon tää tänään maksaa. Tänä päivänä. Mutta suosittelen. Nyt te tiedätte millä mä kuvaan. Sitä ei tarvi enää kysellä niin hirveesti. Vai onko pelaaminen kivaa? No totta kai se on. Miksi pelaisin, jos se ei olisi kivaa? Siinä päivän toinen pähkinä purtavaksi. Osaatko soittaa kitaraa? Ja soita jotain. Batman! Näytä meille sun kahvinkeitin. Tää ei oo mun. Tää on Severin. Mitä helvettiä? Jos paskapökäle on punainen, niin pitäisikö huolestua? 2.ddddd. Kuule, älä suotta huole, hehe. Näin jouluaikaa se on normaalia. Punainen värihän edustaa ensinnäkin joulua, rakkautta ja iloa ja lämpöä ja ennen kaikkea verta, sä tarvit apua nyt, juokse henkes edestä. Juokse, kiire kun salama tuonne sairaalaan. Vai oletko menettänyt peppuneitsyytesi? No niin, kysymykset käyty läpi, jutut juteltu, kaikki turha paska tehty, joo. Niin nyt ei muuta kuin jättäkää tykkäys tälle videolle. Kommentteihin voitte jättää kysymyksiä, mitä haluatte kysyä multa. 10 kysymystä pääsee jälleen seuraavaan jaksoon ja tilatkaa meillä se kanava, se oli Lakko täällä ja peace!